Eurooppalainen yrittäjyyden edistämispalkinto on jaettu vuodesta 2006 lähtien. Suomi on osallistunut joka vuonna ja menestystäkin on tullut. Kilpailun tarkoitus on antaa tunnustusta ja juhlistaa projekteja, jotka edistävät yrittäjyyttä eri aloilla, ikäryhmissä ja maissa ja joilla saavutetaan konkreettisia tuloksia, uusia yrityksiä ja uusia työpaikkoja. Onko teillä yrittäjyyden edistämiseen liittyvä hanke tai projekti, joka on ollut toiminnassa vähintään 2 vuotta ja josta on saatu hyviä tuloksia? Tällöin voitte osallistua kilpailuun. Kilpailun kannustaa verkostoituminen muiden yrittäjyyttä edistävien tahojen kanssa ja oppiminen uusista ideoista, joilla yrittäjyyttä voidaan edistää Suomessa entistä paremmin. Videon lopussa olevasta linkistä saatte lisätietoja tämän vuoden kilpailusäännöistä.